สวัสดีจ้ามื้อนี้สาวอีสานสิพามาเบิ่งอันสตรอเบอรี่ขายหน้าหนาวเนาะจ้าเนาะเดี๋ยวเฮามาเบิ่งผลิตภัณฑ์กันเลยนะจ้าเนาะโย่ laitetaan tässä pakasten mansikkaa kiertoon. Mansikkaa on mennyt aika mukavasti tässä ottaen huomioon, että luomumansikka on jonkun verran kalliimpaa kuin tavallinen mansikka. Mutta viime kesäinen sato jossain päin Suomea ei ollut sitä, mitä esimerkiksi täällä meillä ja täällä Etelä-Savossa. Täällä tuli mansikkaa ihan normaalisti, mikä on hieno asia. Ja se myöskin luonnollisesti lisää sitten marketeissa tuota pakasten mansikan myyntiä. Me pakataan tämmöisiin käteviin puolen kilon pakkauksiin. Vain nautapussia kädessä ylös. Puolen kilon pakkauksiin. Ei tarvitse se soo. Ja vahva paketti takaa sen, että tuote menee ehjänä asiakkaalle, eivätkä pussit sitten ratkeille ja repeille kauppakasseissa. Ja voi olla vaan iloinen, että tämmöistä lisätyötä saadaan tehdä vaimon kanssa viikonloppuisin, kun hänelläkin on vapaata. Ja mikä se mukavampaa kuin tehdä yhdessä töitä ja laittaa tuotteita eteenpäin. Tulevana kesänä istutetaan paljon luomusipulia ja mansikkaa on saman verran kuin luomumansikkaa saman verran kuin viime kesänä. Ja tietenkin myös meillä luomuperuna on ollut jo muutaman vuoden tuotteenamme. Ja tosiaan mahdollisuus on tulla itse keräämään meiltä. Ja myöskin sesonkin aikaan tarvitaan jonkun verran lisää käsiä, niin ottakaa reilusti yhteyttä mansikan keruuseen. Säännöllistä työaikaahan siinä ei ole, vaan sitä kerätään kauniilla ilmalla ja kun mansikka on kypsynyt. Ja ei tässä ihmeellisempää, tässä jatketaan tunnin puolitoista ehkä pakkaamista lisää tuolta pakasteesta näihin käteviin myyntipakkauksiin, joita toimitetaan sitten paikalliseen markettiin, hyvään yhteistyökumppaneen Suursavolle ja sitten tuonne Punkaharjulle, Kruunupuisto Oy:n hotelliin ja muutamiin muihinkin yksityisiin paikkoihin. Ja yksityiset taloudet on myöskin oppinut nyt ostamaan jonkun verran meiltä suoraan, mikä on oikein mukaan. Tällaiset kuulumiset tällä kertaa ja muistakaa ja lym ud nun saw isan finland ne ja strawberry hua hom lao ka man phalang khong phuak hao ka si song hang no ja no tam na tit tam sue dai thi hang pisma an toi bota on kaikki umpalilla Suomessa. No niin. Pudai ka tittam saa fille saa isan ka nu fille ne da ta de. Bye bye. Hey.